heti sinne suoraan. Maltille jälleen pyritään lähteä, mutta pallo jälleen kääntyy nurmelle ja sitten sille tulee ristipaikka ja 3-0. Viimeisen minuuttia ollut. Nyt tekee Nurmi hyvää nousua sieltä vasemmalta laidasta. Rotsia haetaan vasemmalla jalalla ja nyt tulee Nurmi pallo maalle. Siinä on 5-0. Tulee ja siinä on tasoitus kovennut. Sirene, Nurmi. Ja uutta paikkaa oli sitten Sirenillä siitä ja yläriman kautta. Oi, kun on vaarallisia tilanteita tulossa. Ainakin näyttää siltä, että koko ajan se on vaaran paikka, kun tips tulee. Ja nyt olisi paikka puskea! Ei pääse kuitenkaan! Ihan kelpo hyökkäys se oli. Oli kotijoukkueelta siihen paikkaan, mutta sitten mennään taas toiseen päähän. Ja osoitus siitä Tiia Hälisen juoksu voi. Kiimme tätä munkin joukkueet ovat harrastaneet, eli kun saa tulla tuohon puoleen kenttään ja sen jälkeen vasta lähtee sitten prässiin. Nyt tulee Nurmelta hyvä keskitys Pekolipun. Ei tämä voinut tilaa anna Nurmelle tällä vasemmalla laidalla. Nurmi Pinjasko siihen taakse, Kauppila on vanhempi sisarinen ja Päri lopetti tullaan hänellä. 250 ottelua oli. Anna Nurmi. Nousee päätyyn asti, ehtiikö keskittämään Asodolle palloja sieltä lähteellä. Mona Siren lähettää Nurmeen Malttiin. Nurmi tulee mukana Arjo. Vastassa pari PK-pelaajaa. Arjo. Arjo pääsee yrittämään. Hyvin tulee kotoaro jälleen. Panee Siren pelaa laidan puolelle. Nurmi heti tähän palloon. Mikä on sitten se ratkaisu? Hokee siihen Sirenille, mutta ei Porimaan Karppinen ja pientä härteliä siihen vielä jää senkin jälkeen. Sitten tulee Nurmi ja purjehtii sieltä ylös. Uutta yritystä. Sirene pudottaa alaspäin Nurmi. Nurmen vasuri nosto. Topra tekee liikkeen linjan taakse. Sieltä jatkokin tulee, mutta jättää siihen erinomaisesti siihen vierelle. Sen jälkeen keskitys tulee ja päästään myös puskemaan. Siinä on kuitenkin karkaa, mutta on myös saatava tuo pallon Nurmelle. Nurmi keskittää, sinne tulee liikkeelle, puskee kotimaali. Lanteen hänen ohi, pallo menee Leskinen. On päästä vaarallisen paikka, kun hän puskee kohti maalia selkeä. Vielä tulee taka-alueelle, takaisin Törröselle. Törrönen pääsee puskemaan ja siinä kumminkaan venytettyä tätä palloa. Nurmi. Nurmi vasemman jalan keskitys tulee maalille ja siinä vähän fermtama. Keskitystä hyvästi, hyvin tulee siihen Aada Törrönen, mutta ei saa puskoa kohti. Aiemmin vähän nojaili polviinsa tuossa jakson alussa. Kotijoukkue haltuu, Aino Nurmi. Keskitys taka-alue, että kohti hyvin tulee siellä häiri. Vierte rechner, dritte rechte Ostverteidigerin. Aber schauen uns das noch an, schon wieder. Tuolle kansallisen liigatasolle hyvin leveälle materiaalille. Anna Nurmi erinomainen. Risti pallo, Höger. Vahvaa, vahvaa. Maajoukkue kalustoa ja sitten tulee vaikea pallo ja se on niin vaikea. Siellä on ensimmäisen Nurmi. Nurkihan viimeistelee. Ja tämä loistava, loistava laitapuolustaja. Upea kausi. Saa lisää. Lisää on ilon aiheita. Nurmi voittaa pääpallon lopulta. Todella väkeviä pelaajia. Vierailta nyt tulee hyvä paikka ja sen laittaa Anna Nurmi sisään. Hieno volley. Ja tulee taas vaarallisesti ja sieltä tulee seuraava maali. Ja taas kulmapotkusta onnistuu. Onnistuu vierasjoukkue, kyllä on tehokasta. Sitä maalia ei hyväksytä. Nyt on mielenkiintoista nähdä tuo tilanne uusintana, että minkälaista hän. Kyllä se loppujen lopuksi, kun tarpeeksi kauan siinä pääsee yrittämään, niin se maali loppujen lopuksi tulee. On pyrin noita haltuunottoja vaikeisiin palloihin tekemään. Vastaiseksi pari kertaa ehkä.
Aihaksi jäänyt tuo onnistumisprosentti Nurmen liian kauaksi tuosta rykemästä. Nurmi pääsee oikealla jalalla vielä laukomaan ja hyvän näköinen kunti onkin. Vastahyökkäykseen ja pääsee hyvin puskemaan Nurmia nyt. Ja sieltä tulee laukaus ja vaarallinen kimmoke tulee ja päästääkö siitä sitten tuikkaamaan. Ja saa pelattua laittaa Nurmelle. Nurmi hyvässä paikassa, loistava on Niemen torju. Tulee nyt vauhdikkaasti tuossa ylös. Ylös siitä ja pienet harautukset ja yritys lähtee, ihan hyvä yritys se on. Kohti Arjota ja sitten kakkospallo on Nurmi ja Nurmi kokeilee pienestä kulmasta, mutta upeasti torjuu. Tämä Leskisen jalan alta. Loistava on Nurmen nousu tuolta alhaalta ylös. Leskinen näyttää, että tähän. Rähtää Nurmesta ohi ja pääsee vauhtiin. Nurmi on kuitenkin hieman nopeampi ja liukuu upeasti. Ollaan nostoboksiin. Samanlainen ei palloon pääse. Vastaan molemmissa tappio-otteluissa klubi jäi ilman osumia, kun se tappioasemaan joutui, niin se ei sieltä pysty. Östlund rannukselle. Rannus hieman aikailee ja Nurmi riistää pallon. Lilja on ollut aktiivinen heti alussa. Viime viikolla tuli kauden avaus maali PK35 vastaan ja heti nyt aktiivisesti myös tässä ottelussa mukana. Hartikan. Pistiin ja pystyi sitä ennen pitkään pallokissoissa. Tän antamaan Pipsa Saarilahti. Ei vaan Aino Rasinen siinä peittoon. Okei, kiinni. Onko sen kuitenkin selvittää Kaivola. Nurmi loistavasti tulee sieltä taustalta ja riistää. Nurmi tähän tilanteeseen katkoon. Pelissä Sofia Lainessa sieltä lopulta löytää. Lähtee nostamaan itselle syökkäystä. Kainalainen ottaa, ei vaan anna Nurmi ottaa hänet kiinni. Nurmi nappaa myös pallon itselleen. Svegolli. Taylorilta nappaa Nurmi. Pallon pois ja nyt Taylor tulee tilanteeseen. Kötti nyt Kotturille. Tuolta vähän pallo karkaa ja Nurmi riistää sen. Ja oli HJK:lla tuo Halttisen hyvä syy. Toivoselle. Tuollainen eteenpäin. Lykkejä tulee vastaan. Menetys kuitenkin. Mutta siinä on keskusta on. Siinä on suhteen tiivistä. Päästään tulemaan melkein jo siihen vetosektorille. Oso keskitys tulee ja siihen päästään laittamaan päätä väliin, mutta niin on myös ohi lopullisesti ja syksypulla oltaisiin, kun keskitystä tulee. Se kuitenkin tipsi.